Mutta Mä kuulen hei Ipe semmoisen, että kun Saipan virallinen nimihän on ollut niin kuin liiga Saipa, niin mä oon kuullut, että he ovat vaihtaneet sen NHL Saipa virallisen nimen. Ai niin, tausta Oy:kin on muuttunut. Kyllä. NHL Saipa Oy, joo. Niin siihen se liittyy varmaan se omistajan muutoskin siellä alkukaudesta, eikö se näin ollut? Kyllä. NHL Saipa. Joo, viimeisin huu oli Connor McDavid Saipaan loppukaudeksi, mutta se ei ole vielä vahvistettu, se on vasta huhuasteella. Tervetuloa jälleen kerran Vilttimiesten pariin. Se olisi jakso numero 14 ja jälleen riittää puhuttavaa ja puheenaiheita. Ipe, liigaviikko on taas taputeltu ja uusi on edessä ja ollaanko me negatiivisuuden kierteessä, nimittäin taas kun tätä aiheellistaa käytiin läpi, niin vähän tuntuu siltä, että polkaistaan negatiivisella liikenteessä. No alkaako se pikkuhiljaa tämä liigasyksy, tämä on kuitenkin 14 jakso jo, ja niin kuin tiedetään, niin kausi on pitkä, se on raastava myös vilttimiesten osastolle, niin alkaako pikkuhiljaa tämä syksy ja pimeät illat myöskin painamaan, nimittäin valitettavan paljon negatiivista oli tuossa aihelistalla. On siellä pientä posiakin tarjolla, koska sitä on myös ollut liigassa nähtävissä tutuissa paikoissa suurimmalti osin, mutta jos nyt negatiivisella kuitenkin lähdetään rakentamaan, niin vähän on saatu kritiikkiä siitä, että IFK:sta ei saisi ihan joka jaksossa puhua, mutta nyt lähdetään liikenteeseen. IFK on viikko, 2 ottelua, 2 kotiottelua, maalierolla 2-10. Niin ei siitä hirveästi posia ole ainakaan siinä kohtaa vielä sarjakärjen luettelua tarjottavissa, mutta eipä ole sarjakärki enää IFK tässä kohtaa. Ei ole, ja tosiaan niin Ville Niemistä lainatakseni viimeinen viikko on ollut todella raskas IFK:n osalta, ja siis mä olin katsomassa itse tuon jyppipeliä, mä heitän oman 5-pennisen tähän nyt sekaan ennen kuin sä pääset omaa paatosta sieltä sitten tykittämään, niin se näytti todella väsyneeltä se IFK-joukko, ja me tiedetään, että poissaoloja on paljon, ja nythän Ville Peltonen myös sitten sanoi, että kyllähän tässä vahvistuksia kaipaa, tai siinä kun on nuorten MM-kisat tulossa, ja siellä on muun muassa Petteri Lindblom loukkaantuneena, mutta enpä muista, milloin olisin Jori Lehterältä nähnyt tuollaista noin heikkoa suoritusta kuin jyppipeli. Sai toki yhden syöttöpisteen siinä, mutta siis ihan semmoisia niinku epäjorimaisia harhasyöttöjä ja semmoista väkinäistä pusertamista sama Iiro Pakarisella. Hän ainakin semmoisen 7 kertaa haki laukausta ja pleksittäris ja milloin päin veskaria ja milloin ampui ohi ja kertalleen meni Vantaimerissa maillakin poikki, mutta semmoinen väsymyksen ja turhautuneisuuden sekamelska ja siitä aiheutunut sellainen väkinäinen pusertaminen. Siltä näytti IFK:n tekeminen. Kaikki rentous oli pois. Joo, oot ihan oikealla linjoilla. Erityisesti lauantai oli niin kuin harhasyöttöjä, Lehterä niin kuin semmoisena pahimpana, tavallaan tässä tapauksessa pahimpana esimerkkinä. Mutta ottaisin vielä askeleen taaksepäin siihen keskiviikkoon. Rauma Lukko kävi silloin Nordiksella 7-1 tauluun. No, jos sanoin, että hirveästi positiivista ei ole tarjota, niin Iiro Pakarinen teki kauden 25. maalinsa jo siinä keskiviikon pelissä. Se ainoana semmoisena ihan pienenä, kun hän johti sitä peliä 1-0, 3,5 minuuttia. Siinä kohtaa kaikki näytti vielä ihan ok. Sen jälkeen loppuviikko, ja oli kyllä niin kuin, oli karmeeta. Mutta Lehterä turhautui jo keskiviikkona, otti yhden päähän kohdistuneen taklauksen, kun pikkusen ryntäs vähän turhautuneena, ja olkapää nousi niin liian korkealle, että se rupesi näkymään jo keskiviikkona, näkyy semmoinen tietynlainen väsymys. Siitä on puhuttu mekin tässä jo kauden mittaan, että kun siellä on loukkaantumisia paljon, niin kuormitus erityisesti tuolle ykköskentälle on ihan jäätävä. Lehterä ottaa siellä kaikki aloitukset, nyt on Vesalainen sivussa, se kemia ei toimi. Jos mä luettelen sulle vaikka lauantain kokoonpanosta. Komaro tuli takaisin lauantaina pelaamaan, ei mitenkään ihan huippupeli myöskään Leksalta, mutta jos mä luettelen sulle tästä poissaolijat lauantain pelistä, sellaiset vakiokokoonpanomiehet, ketkä nyt oletettavasti kokoonpanossa olisi, jos täysrosteri on Juhani Jasu, Panu Mieho, Otto Somppi, Kristian Vesalainen. Väittäisin, että kaikki on suhteellisen isossa roolissa siinä kohtaa, kun miehet on terveen. No sitten pakisto Petteri Lindblom,
Niklas Nykyri, Toni Sund. Kolme pakkia sivussa. No Limbumi-kausi on kokonaan paketissa, niin kuin todettu, se on selvä homma. Ja siihen päälle Roope Taponen vielä. Eli käytännössä 8 avauskokoonpanon miestä on tällä hetkellä sivussa. En ihmettele yhtään, että Peltosalla pikkuhiljaa alkaa siellä jo kiristymään ruuvia. Varmasti, jos nyt tuli ulostulossa, että nyt tarvitaan vahvistuksia, niin tätä keskustelua on käyty siellä jo viikkokausia. Sehän on ollut aika selkeä linjaus suhteessa näihin kärkijoukkueisiin nimenomaan IFK:n osalta, että ne on rakentanut ja antanut näyttöpaikkoja nuorille pelaajille. Että tässä on se meidän ryhmä, että hän ei nyt lähdetä hankkimaan ja haalimaan niin kuin tuolta toi ja toi on vapaana ja toi on vapaana ja otetaan ja maksetaan ja vaan rakennetaan, että ratkotaan tätä ongelmaa yhdessä tässä näin. Että se on niin kuin se, että nyt pitää, että meiltä pitää löytyä tästä omasta joukkueesta niitä ratkaisuja. Niitähän on löytynyt ja se pitkälti myöskin kulminoituu siihen, että kun ykköskenttä on ollut aivan järkyttävän hyvä koko syksyn, Lehterä, Vesalainen sekä Pakarinen. Ja se on kantanut, että kun näyttää, että ollaan oltu pulassa, niin Pakarinen on tehnyt hattutemppu noin niin kuin suurin piirtein. Mutta nyt niitä pelejä, missä IFK on aiemminkin ollut pulassa, niin niissä on sentään ollut leimallista se, että siellä näkyy semmoinen niin kuin taistelutahto ja joukkueelle pelaaminen. Ja edellisellä viikolla kyykytti Tapparaa kotona. Oliko 26 blokattua laukausta siinä matsissa? Siis 26 blokattua laukausta. Se on aivan järkyttävä määrä. Niin, sanoisin, että edellisellä seuraavan viikon otteluissa yhteensä 4. Ehkä 6, mutta siis et ollaan niinku, koko se edellinen Tappara voitto aivan niinku vessasta alas, eikä mitään jäljellä siitä. Että tavallaan se, minkä takia Nordiksella yleisö buuaa, niin se tulee tosta. Se ei tule siitä, että joukkue häviää, vaan se tulee siitä, että antakaa nyt edes kaikkenne, tehkää jotain. Kyllä, siellä kun Lehtereellä istuu, niin tuommoinen huuto siitä ihan vierestä kajahti, että tehkää nyt jotain edes siellä kaukalossa. Että se oli ihan hyvä pointtaus sieltä, mutta mulla on pari ajatusta vielä tuosta IFK:sta oikeastaan, niin vähän tuli sellainen fiilis nyt, kun tässä nyt viimeisimmät ajat on ollut aika vaikeita IFK:lla, että onko se heidän hyvä pelinsä ja se, että ovat olleet sarjakärjessä, niin onko se ollut niin kuin tietyllä tapaa jopa illuusio, että se ei itse asiassa ole niin hyvää, vaan se ykkösketju, tuloksentekoyksikkö on kantanut sitä joukkuetta. Ja sitten toinen, mitä mä oon tässä itse asiassa miettinyt pidemmän aikaa, niin jos mä olisin IFK:ssa päättävässä asemassa, niin mä tekisin jonkunnäköisen investoinnin, isonkin investoinnin siihen, että mä selvittäisin, mitä siellä tehdään väärin, koska kaudesta toiseen pelaajat, niin kuin iso liuta pelaajia, on aina loukkaantuneena. Mä en tiedä, miten se toteutettaisiin, minkälaisia ammattilaisia siihen pitäisi hankkia, että tämmöinen selvitystyö pystyttäisiin tekemään, mutta mä yrittäisin kääntää kivet ja todellakin se, koska jotain siellä tehdään väärin, niin se juuri syy pitäisi saada jotenkin esille, että miksi meidän pelaajat on aina loukkaantuneet. No, tuossa sä oot täysin oikeassa. Käyttäisin kyllä itsekin joku sen euron siihen ja jättäisin vaikka sen yhden ulkomaalaispelaajan siinä kohtaa hankkimatta ja miettisin vähän pidemmälle tulevaisuuteen. Niin kuin nyt on ehkä jätettykin ja en tiedä, onko siellä semmoinen selvitys käynnissä. Voihan se ihan hyvin olla, että urheilutoimenjohtaja Pesosella on jo. Hän on meitäkin pikkusen kokeneempi. Tai enemmän kiekon kanssa ollut tekemisissä, niin hän saattaa olla muutaman askeleen tässäkin edellä, kun pikkusen tietää paremmin myöskin koko seuran prosessit ja henkilöt ja toimintatavat noin muutenkin. Mutta vitsi, joku ajatus tuli vielä tuohon liittyen. Mitä sä sanoit ihan ensimmäisenä? Mulla oli siitä siihen illuusiosta. Siitä illuusiosta, nimenomaan, kyllä. Sä oot tavallaan jäljellä tossa. Että siis IFK-pelihän ei niin kuin, jos ajatellaan niin kuin semmoista koko syksyn mittaista jatkumoa, niin se on ollut haavoitettavissa aikaisemminkin. Mutta se, että illuusio, että ykköskenttä ja tuloksenteko-osasto on kantanut, no niinhän se pitääkin kantaa. Senhän takia siellä on ykköskenttä, senhän takia se hankitaan, ne lyödään, niitä pelutetaan, että ne kantaa ja ne tekee sitä duunia ja ne on tehnyt sen. Se ei ole mitään illuusio, vaan se on niin kuin asiat pitää mennä. Eikä ole olemassa tietysti mitään yhtä tapaa, miten
asioita hoidetaan. Mutta nyt näki ihan selvästi sekä Lukko että JYP löysi ne haasteet, mitkä IFK-pelaamisessa on, ja pysty iskemään se, että IFK siirtää, ne haluaa roikkua omalla alueella paljon kiekossa, ne siirtää viimeiseen asti, ne vaihtaa puolta molemmille puolille, niin ne ahdistettiin päädystä korkealta, iskettiin kiinni, ja siellä tuli, oho, semmoisia, oho, hupsista, mitäs, oho, ei siellä ollutkaan ketään. En, ai, ei tuossa keskellä tullutkaan ketään, ei tässä ollutkaan aikaa. Ja toi tietysti vähän näkyy, kun joudutaan nuorempia pelaajia tuomaan, ketkeillä ei ole sitä kokemusta, ketkä ei välttämättä pysty niitä tilanteita yksilötasolla ratkomaan niin hyvin laidan lähellä oman sinisen alla, niin sit se näkyy tollasina kiekon menetyksinä, se näkyy semmoisina, että ajetaan vastaan vähän väärässä kohtaa, hoppista, ai siellä tulikin 2-1 ja pum, saman tien läsähtää, että lauantai-jyppipelikin, niin Jyppi teki käytännössä kahdesta ensimmäisestä paikastaan, teki 2 maalia ja eka erän jälkeen homma 2-0. Sä selostit tosiaan Lukko ja Jyppelit molemmat, niin jos otetaan näistä joukkueista vähän kiinni, mä katselin tuota telkkarista tuota Lukko-peliä ja tosiaan 7-1 voitto Nurdikseltaan, kova suoritus ja Lukko näytti siinä pelissä kyllä todella hyvältä, mutta mites Lukon tekeminen, niin miltä se sun silmään näytti? Sitten tuli kyllä tuossa lauantaina tappio Kiekko Espoota vastaan kotiluolassa 1-4, mutta mites esiintyminen Nurdiksella? No kertoo siitä, että liigassa pelataan todella tasaisia pelejä, että voit käydä keskiviikkona olla Nordiksen kuningas ja sen jälkeen mennä kotiin ja todeta, että kyllähän tämä homma tästä rallatellaan pois ja Espoo hakee pinnat pois. Lukko näytti todella raikkaalta. Todella raikka. Ei IFK saanut kyllä käytännössä niin kuin mitään siihen. No sen ensimmäisen 3,5 minuutin jälkeen. Pakarinen 1-0 maali ja sen jälkeen Sebastian Repoon pitää niin kuin erityisesti syttyä. Jotenkin siinä äijässä on semmoista peluria sieltä, mikä aina pikkusen kuohahtaa sieltä ja pikkusen kuohahtaa tuolta. Ja se vähän on tuossa iholla koko ajan, mutta samaan aikaan se pystyy olemaan ratkomassa pelejä ja tuottamaan sen tuloksen. Et ihan oikeanlainen kapteeni kyllä Lukko jo jengille. Edelleen Lukko tulee vähän siinä semmoisella, mitä mä nyt sanoisin, niin kuin tiedätkö, siinä seuraavassa aallossa hissun kissun nousee. Ne on tällä hetkellä sarjataulukossa sijalla 7. 5 pinnaa matkaa nelospaikalle. Olisi ollut aika tärkeä toi Espoo-ottelu siinä määrin, että Espoo on nyt neljäntenä 53 pinnalla, Lukko 5 pistettä perässä. Asema voisi olla toisinkin päin lauantaisen kotipelin jäljiltä. Mutta Lukolla on niin kuin, siellä on niitä palasia, ja jos jossain kohtaa tuossa syksyllä puhuttiin siitä, että ei maaleja, niin no nyt se ainakin sitten ketsuppipullo aukesi no siinä Norjassa keskiviikkopelissä, ja todella siis upeita, kauniita maaleja myöskin paljon. Kyllä, 93 tehtyä maalia tähän liigakauteen nyt äkkiseltään, kun tuosta vilkasen, niin ainoastaan Tappara on onnistunut tekemään enemmän maaleja. Ja joo, voidaan unohtaa pikkuhiljaa sitä kritiikkiä. Voidaan. Kyllä, harhaanjohtajat taas tässä sitten asialla, mutta Jypistä mä oon ainakin tämän kauden aikana ajatellut niin, että heillä periaatteessa sitä peliä siellä on olemassa, hyvää peliä, mutta se ei kanna vaan illasta toiseen, mutta esimerkiksi toi, miten he tulivat tuohon IFK-otteluun vieraskaukalossa, vitsi, ne pelasi hyvin, hyvin sen alun, ja tosiaan ihan pari ensimmäistä mestaa tekivät hienot maalit siitä, ja muutenkin jakso sitten niin kun, jakso pitää IFK on poissa vaarallisimmalta paikoilta ja jakson niin kuin tapella riistää ja raastaa. Ja siellä on itse asiassa aika runsaslukuinen Jypin kannattajaporukka Nordiksen ylälehtereillä kannustamassa omia ja ihan varmasti hiveli heidän silmään, koska Jyp taisteli tuossa pelissä ja pelasi mun mielestä hyvää sähkää kiekkoa. No mietin, että Oskari Salminen otti 28 koppia Jyp maalilla. Jyp sai Niko Hoviselle aiheutettu 9 torjuntaa. 6-1-2 torjunnat tuohon otteluun. Ei se Jypinkä peli ihan täysin valmista ole, mutta Jyp onnistui todella hyvin siinä pelin jäädyttämisessä. IFK ei päässyt, ei yhden, viimeisessä erässä ei yhden yhtä maalipaikkaa. Ei saanut. Oli pitkiä aikoja hyökkäisellä, mutta ei yhden yhtä maalipaikkaa. Mä juttelin vielä pelin jälkeen näin siinä Jypin kapteeni Teemu Erosen käytävällä sitten siellä valmennusjohdosta JP Haata ja näin, niin
molemmilta samanlainen viesti, että tämä ei ole ihan ollut meidän koko kauden trendi, mutta selkeästi siellä on myöskin semmoinen tietynlainen luotto nyt Salmiseen, että Salminen on se ykköshevonen, kuka siinä kantaa sitä vastuuta. Veini Vehviläisen sopimushan sieltä purettiin, ja nyt se on niin kuin aika selvästi, että hierarkia on niin kuin Salminen kantaa vastuun, that's it, ja pakisto myöskin luottaa siihen. Ja niin kuin sanoin, ne pystyy jäädyttämään sen IFK-hyökkäyspelin täysin, ajamaan ne kulmiin, pyörittämään ulkopuolelta, veti pakan todella tiiviiksi, ja niin kuin, miten mä sanoisin, oli isäntä siinä erässä. IFK jäi niin kuin täysin telineisiin, varsinkin siinä vaiheessa, kun ruvettiin kirjaa lyömään silmään. Ei ollut tarjota mitään. Hieno voitto Jypille tuosta ottelusta toden teolla. Sitten hei, Mikkelin Jukurit. Tuossa on nyt tihkunut vähän tietoa, tullut vähän uutista, että sieltä oltaisiin vaihtamassa päävalmentajaa. Marko Tuomainenhan siellä on nyt tämän Olli Jokisen aikakauden jälkeen, mikä oli jo lähtökohtaisesti erittäin vaikea tulla sisään tulokasvalmentajana. Ja sitten tosiaan budjetti myös tippui oleellisesti täksi kaudeksi. Ja Jukurit itse asiassa viimeiseen kuuteen peliin ottanut kuitenkin hienoja voittoja. Kaatoivat Ilveksen, kaatoivat Pelikanssin ja nyt ihan viimeisimpänä sitten Ässät. No okei, ennen Ässät-voittoa ja näiden voittopelien välissä oli kolme tappiota Jukureilla ja esimerkiksi HPK:ta vastaan jäivät nollille, mutta sitten tuommoinen tappara peli 2-4 kotiluolassa, niin en tiedä, mutta nyt sitä tulosta on tullut. Ovat saaneet viimeiseen kuuteen peliin 9 pistettä. Ovat todellakin siellä viimeisenä, mutta puolet pelattu runkosarjasta ja nyt sitten aletaan vaihtaa valmentajaa. Ja Jukureilla kuitenkin, siis mä ajattelin tämän näin, että he ovat pelanneet itse asiassa siellä ylärekisterissä ja tuolla rosterilla saaneet revittyä siitä paljonkin irti, mutta ei sitä niin kuin pistepottia ole pystyneet kerryttämään. Mutta annetaan Tuomaiselle tuommoinen joukkue, sitten siitä vielä loukkaantuu kärkijätkiä. Ja kyllä mä sanoin, että siinä on päävalmentajalla kädet kohtalaisen sidottu sen tuloksen teon suhteen. Niin mä näen tuonne, että nyt jos vaihdetaan valmentaja, niin se on aika lyhytnäköinen ratkaisu, koska tuossa on karsinnat tulossa. Mä antaisin sen Tuomaisen vetää tuossa sen runkosarjan ja sitten todennäköisesti ne karsinnat, koska se peikko siellä eittämättä on, ja kasvattaa sitä tarinaa siinä kauden mitassa. Mutta en ehkä lähtisi kuitenkaan valmentajaa vaihtamaan. Nythän sinne toki hankittiin tämä Braden Tracy vahvistamaan, joka on ykköskierroksen varaus ja yksi NHL-pelitilillä AHL, semmoista 0.5 per peli. Vähän ehkä villikortti, koska 4 peliä tällä kaudella farmissa kiikaritehoin ja oikeastaan mistään tullut tietoa, minkä takia vaan pelannut 4 pelissä Bakersfieldissä, mutta mikä sun näkemys tuossa kohtaa on, jos kun tässä on puhuttu, että valmentaja nyt vaihdetaan, niin mitä sä ajattelet tästä koko skenaariosta? Se lähtökohta on siinä se, että kuka on se henkilö, ketä sä siihen kaavailet. Jos sulla on selvä iso nimi siihen, oikein tiedä, kuka se voisi niin kuin tässä, kun sanotaan, että se on Pekka Virta, tai se on, enkä mä edes, vitsi, mä en oikeasti tiedä, onko Pekka Virta tällaisessa tilanteessa oikea, koska Pekka Virralla on kuitenkin oma niin kuin identiteettinsä siinä määrin, että se vaatii niin kuin varmaan 1-2 ennen kuin se iskostuu sinne, jos se edes iskostuu, Lappeenrannassa nähtiin, että ei sekään ole ihan selvä homma, mutta mutta se pitää olla kyllä todella, todella harkittu, että miten se tehdään, koska tosiaan ei se valmentaja siellä pysty yhtään peliä ratkomaan. Ei se pysty yhtään maalia tekemään. Se ei, eikä jotenkin vaikea nähdä, että miten Tuomaisen ääni voisi olla niin kuin kulunut siellä kopissa. Ei. Se taisteluilme on kuitenkin olemassa niin, joka niin, pelissä läsnä. Niin, just näin. Kun ei riitä, niin ei riitä. Se on vaan fakta. Te olette 10 pinnaa jo perässä. Onko ajatus se, että nyt lähdetään kaahaamaan siis 10 pinnaa perässä seuraavaa ja tuonne, no joo, tasapisteissä itse asiassa JYP ja HPK tällä hetkellä, niin 10 pinnaa pitää raapia kiinni, että on mahdollisuus päästä kuiville. Ja ei siellä varmaan muillakaan ihan hirveästi ole haluja kimmata tässä kohtaa. Pelikans tekee hankintoja. No JYP hankki Salmisen sinne maalille. HPK, en tiedä miten paljon siellä sitten pinkka kestää.
enää jengiä vahvistaa, mutta siellä on tehty se muutos jo valmennuksen osalta ja se tehtiin heti alkukauteen. Runkosarja alkaa olla puolivälissä. Joo, kyllähän siinä ehtii vielä, mutta mikä se on se Jukuri-toimiston tavoite se, että ainahan siellä on vielä se yksi mahdollisuus, että sä ensin selvität sen liigavastustajan, kuka siellä tulee vastaan, että se karsintapeikko ei iske sitten, karsintapeikkoa iskee vasta sen kahden viimeisen keskinäisen sarjan jälkeen, että se ei ole niin kuin saletisti, että jos jäät viimeiseksi, niin olet karsinnoissa. Kyllä, just näin. Ja kinkkinen, kyllä siellä varmaan, kyllä tätä varmaan on puitu ja pyöritelty. Mutta jos ajatellaan nyt tämmöistä, että Jukurit on viimeisenä 22 pistettä plakkarissa ja yksi joukko, mitä varmasti sinne karsintapaikoille ajateltiin, on Lappeenrannan Saipa. Heillä on 57 pistettä ja ovat liiga kärjessä, niin 35 pisteen ero Saipalla ja Jukureilla tällä hetkellä. Se on täysin käsittämätöntä ja tuosta Saipan tarinasta on puhuttu ja tullaan puhumaan jatkossakin. Ja itse asiassa nyt voitaisiin tuosta Jukureista siirtyä sitten taas kohti tämmöistä meidän pientä posinurkkausta. Lappeenrannan Saipa, joka 14 voittoa perätysten, he ovat 3 voiton päässä, että sivuaa Kärppien kaikkien aikojen voittoennätystä. Aivan jotain mahtavaa on toi Saipan homma. Ja kyllä tuossa jännityksellä taas maanantaina pelataan itse asiassa Ilves vastaan Saipa-ottelu, missä tämä voittoputki niin kuin on katkolla ja Raipe palaa ikään kuin kotiin siinä päävalmentajan roolissa. Ihan varmasti haluaa laittaa Ilvestä siinä kuokkaan. Niin mahtava peli heti maanantaihin tarjolla. Mutta meillä on myös muuta posia. Nimittäin Ilveskin on alkanut murisemaan ihan suht sähäkästi. 3 hienoa voittoa tähän perätysten. Siellä on kaatunut Kiekko Espoo, siellä on kaatunut Kalpa ja siellä on kaatunut myöskin Oulun Kärpät. Ja kyllähän tuo Ilves on myös, kuten säkin olet monta kertaa sanonut, että heille ei kelpaa mikään muu kuin se mestaruus, niin siellä Ilves murisee. Ilves murisee, Saipa murisee tällä hetkellä isommin kuin kukaan koko liigasta ja ihan ansaitusti piikki paikalla, kun tätä nauhoitetaan. Otetaan se tuplat tsekkauksena, ettei vaan käynyt. FIBA ei kyllä, Saipa kärjessä on, ei kai nyt mikään muukaan voi olla. Miksi olisi? Niin. Kuka muu siellä voisi olla, kun Saipa, NR Saipa, lyönyt kaikille. Näyttelee, kulkee tuolla Suomen maata pitkin. Kuulemma tarina kertoo, että siellä mennään Saipa bussissakin, siellä avataan ikkunat ja sieltä huudellaan kuulemma kadulle, että ketä te olette ja missä te olette ja missä te olette sarjataulukossa, että me mennään täällä liigan kärjessä. Mutta mä kuulen hei Ipe semmoisen, että kun Saipan virallinen nimihän on ollut niin liiga Saipa, niin mä oon kuullut, että ovat vaihtaneet sen NHL Saipa virallisen nimen. Ai niin, tausta Oy:kin on muuttunut, NHL Saipa Oy. Joo, niin siihen se liittyy varmaan se omistajan muutoskin siellä alkukaudesta, eikö se näin ollut NHL Saipa? Joo, viimeisin huu oli Connor McDavid Saipaan loppukaudeksi, mutta se ei ole vielä vahvistettu, se on vasta huhuasteella. Ilveksestä Tommi Niemelä ei varmasti panikoidu tässä kauden mittaan. Tuli sitten prosessissa pientä alamäkeä tai ylämäkeä. Nyt on jälleen pikkusen lämpimämpää tuulta purjeissa. Kiva operoida. Ja kyllähän Hölön ajatusmaailmassa jokainen yksilö pitää ensin saada pelaamaan maksimitasolla ennen kuin voidaan edes havitella siitä, että joukkue pystyy keväällä menestymään. Ja se vaatii sitten välillä. Se vaatii välillä, että otetaan yksilöitä, otetaan tiettyjä pelaajia vähän niin kuin näppeihin siitä, että ootko sä, vastaatko sä tätä arvomaailmaa, mistä me on puhuttu, vastaatko sä näitä asioita ja tavoitteita, mitä sä oot itsellesi asettanut, mitä me ollaan asetettu sulle, mitä me on yhdessä sovittu. Ja välillä se tuo pieniä kompastuskiviä siellä matkan varrella, mutta pikkuhiljaa, jos oot valmis tekemään sitä, niin mä oon ihan varma, että Tommi Niemelä ei kato niin kuin yhdenkään pelaajan osalta läpi sormien tai anna jotain erityisvapauksia sen takia. Ja pikkuhiljaa kärki vetää Ilveksessä niin kuin pitääkin Emeli Suomen Mäntykivä ja Lööke ja kumppaneiden johdolla. Ja pikkuhiljaa, kun sieltä rupeaa taustalta tulemaan, niin kyllä Ilves kaahaa pikkuhiljaa kevättä kohti.
Varovainen posi annetaan myöskin Kärppien suuntaan. He saivat oman tuon karmaisevan tappioputkensa poikki ja pelikassin kustannuksella. Tämähän oli yksi meidän nostettuista peleistä ja 5-4. Totta kai päättyi toi peli, että siellä hurjasteltiin maaleilla ihan urakalla, mutta Kärpille varovainen posi, vaikka siitä sitten heti tulikin itse asiassa seuraavassa pelissä Ilvestä vastaan käkättiin meidän kotiluolassa. Mutta molemmat päävalmentajat, sekä olivat, Yli Junnila kyllä. että Ville Mantymaa penkin takana, eli huhumylly vilttimiesten osalta ei ainakaan siinä kohtaa osunut, mutta kyllä vähän nauratti, kun jakso oltiin laitettu purkkiin ja mietittiin, että mitä muutoksia siellä tulee, niin suurin piirtein puoli tuntia sen jälkeen, kun laitettiin jakso menemään, niin tuli ilmoitus, että Patrik Partosak pelikanssi. Joo, Patrik Partosak tosiaan kohu maalivahti etuliitettä on hänen kohdallaan käytetty ja hän palasi tonne ja Lahdessahan hänellä on aina kulkenut hyvin ja hän on pelikanssille ollut tärkeä maalivahti. Esimerkiksi 2023, kun etenivät finaaliin, niin oli ihan kultaakin kalliimpia. Hyvä maalivahti. Kentän ulkopuolella ei sitten aina ihan mennyt lapaa. Ja sitten toinen oli taas melkoista närää aiheuttanut hankinta, eli Hampus Falk tuli tuolta Allsvenskanista takalinjoille. Ja kyllä siellä luin jonkun verran pelikanssin kannattajien kommentointia tähän, niin ei ehkä ihan oltu tyytyväisiä, mutta se huhumylly siinä mielessä oli oikeassa, että siellä niin kuin sanottiin, että nyt pistetään tuulemaan ja nyt tapahtuu. Totta kai ajatus oli myös tämän Yli Junnilan klubilla pidetty puheen jälkeen vähän semmoinen, että näinköhän oli viimeinen matsi pelikanssin valmentaja. No, ei ollut, mutta sieltä tuli kuitenkin hankintoja ja nyt mitä tämä tarkoittaa veskariosastolle. Siellä on kuitenkin kolme veskaria, siellä on nyt Patrik Partosak, Ulf Lindblom ja Jasper Patrikainen. Mä melkein sanoisin, että joku tuosta kolmikosta lähtee. Niin, vielä siihen Veini pois. Vehviläinen asetetaan vielä tilalle nyt jypistä suoraan. Juu. Ainakin pelipaikasta on kilpailua siinä. No joo, ei ehkä Vehviläistä Lahteen, mutta mielenkiintoista nähdä, mistä mies seuraava työpaikan löytää. Ja heti hei, tuosta Partosakista sanottava, että tuossa kun oli ottelu pelikans Kalpa, niin pelikans otti 2-1 jatkoaika voiton siitä pelistä ja Partosak pelasi aika hienon matsin siinä sitten pelikanssin maalin suulla, että hyvä debyytti. Varovaisesta posista Kärpille vielä se, että Teemu Turunen palasi Kärppien kokoonpanoon ja tulee olemaan kyllä jatkossakin sellainen pelaaja, että ihan kannattaa siitä pääsylipusta muutama euro maksaa, että pääsee katsomaan Teemu Turusta, nimittäin on, ja on varmasti Kärppien osalta myöskin sinne joukkueeseen sellainen tietynlainen rauha, että okei, nyt meillä on sitä, on taas yksi uhka lisää, meillä on yksi tiimin jätkä, joka pystyy näitä pelejä meille ratkomaan, niin ihan varmasti niin kuin tulee kantamaan myöskin semmoista vähän isompaa vastuuta kopin puolella, kuin pelkästään se, että laittaa limppua pussiin. Joo, ja sitten se paluuottelussa heti pitkän loukkaantumisen jälkeen, niin hitto, miten hyvä se oli. Ja se, että kun hän on kertonut, että hän on harjoitellut oikeasti maalin tekemistä ja laukomista, niin se näkyy, kun no, se ihmeet kulkeekin. Joo, nyt piiskasi. Siis hänhän ei ollut, sanotaan aikaisempina vuosina, semmoinen puhdas niin kuin sniperityyppi tai varsinainen maalipyssy. Tätä nykyään hän sitä on. Ja kun hän piiskasi sen maalin siinä pelikanssin nuottaan, niin katsoin, että voi veljet sentään, että mikä pyssy. Huikea juttu Kärpille kyllä, että Teemu Turunen tulee takaisin. Ja kuten sanoit, niin se lippu kannattaa maksaa. Mites, perataanko ensi viikko vai otetaanko miljardihanke? No miljardihanke varmaan tähän niin laitetaan mennyt viikko siitä määrin pakettiin. Saanko aloittaa poseista? No otan nyt siitä, mulla jää tämä ikävä rooli, mutta ota posi. Joo, sä saat nyt tällä kertaa toimia pahana poliisina. Posit, eli viikon härkä, meidän 10 miljardin hanke, joka on lontoolaisen mainostoimiston suunnittelema, niin viikon härkä menee Vaasaan. Atro Leppänen, mies, josta on puhuttu, oli maajoukkojen paidassakin tuossa Karjala-turnauksessa, pelannut aivan järkyttävän hyvän syksyn. Puolustajien pistepörssin kärki, 8+21 pinnat, oma pisteennätys uusiksi viime kauden. Pinnat on laitettu jo tässä kohtaa pakettiin, kun itsenäisyyspäivän jälkihominoita mennään. Tuolla tahdilla Atro Leppänen, jos jatkaa, niin tekee uuden SM-liigan puolustajien pisteennätyksen. Sitä pitää hallussaan kaksi suhteellisen
kovaa nimeä. Tiedätkö, Nuutti, ketkä on pakkien pisteennätyksen haltijat? Kaksi nimeä. Joo. Mä en voi nyt näytellä, tässä me käytiin tämän läpi ennen lähetystä, mutta eikö sulla riitä? No, Pekka Rautakallio sekä Brian Rafalski. Kyllä, kyllä. Olisit nyt pikkusen leikkinen mukana, olisi tullut paljon hienompi draamakaari. Mutta siis se, että puhutaan niin kuin ihan oikeasti joulukuussa, kun alkukaudestahan me puhuttiin siitä, että no, Pakarinen on se edelleen siinä tahdissa maalipörssin osalta. Lehterästä puhuttiin, että tulee 100 pinnan runkosarja. Lehterä ei itse asiassa johda edes pistepörssiä enää, kun Mihail Kovarčíkin tahti on kiihtymään päin joulu, kun lähestyy Kovarčík pistepörssin kärjessä. Mutta tähän samaan keskusteluun Atro Leppänen, 53 pinnaa taitaa olla se pakkien pisteennätys, eli pinna per pelitahdissa, kun tuosta Leppänen jatkaa, niin suhteellisen mukava kevät. Ja veikkaan, että saattaa olla, että joku kiinnostuu vähän isommistakin sarjoista. Mutta Atro Leppänen, Piiko Härkä. Ehkä. Veikka ainakaan, että Atro Leppäsen ei tarvitse lähteä enää Koillis-Pirkan kiekkoon pelaamaan kakkosdivisioonaan. No, mutta veikkaan, ihan, että kyllä sinne saa tulla, jos haluaa. Joo, kyllä ne ottaa varmaan ihan mielellään vastaan. Mutta Jori Lehteräkin tuossa, kun mainitsin, niin katsoin, että viimeiseen 10 peliä hänellä oliko 5 tehopistettä, niin se voisi niin kuin jollekin toiselle, esimerkiksi varmaan Ipe Saisto ollut tuommoiseen niin puolipinnaan pelkeen. Mä olisin ollut ihan tyytyväinen, joo, kyllä. Joo, mutta Jori Lehterä, niin alkukauteen, kun paukutteli sen 2 pinnaa per peliä ylikin välillä, niin aivan merkittävä tasonlasku hänellä noissa pisteissä, mutta ehkä se sieltä vielä sitten onnistaa. No sitten, viikon paha poliisi, pyyhkeitä. Saat luvan, ole hyvä. No, tämä menee nyt sitten Helsingin IFK:lle, ja sanotaan, että mä laittaisin tämän semmoiseen slottiin, että IFK on sielu. Mä annan sille miinuksen, koska se on tällä hetkellä kateissa. Eli IFK on sielu, nyt pitäisi tulla takaisin näiden pyyhkeiden jälkeen, mutta IFK:lla on ollut vuosien varrella se, että hävitään tai voitetaan jotain tunteita, jonkunnäköistä tunnetta pyritään tuomaan ja sitä sielua tuodaan niin kuin peliin. Tällä hetkellä nyt se puuttuu, varsinkin nämä 2 viimeistä peliä. Kuten sanottua tuossa, väsynyttä ja väkinäistä ollut se IFK:n tekeminen, niin se sielu pitäisi jollain tapaa saada siihen messiin, ja ettei IFK:n kannattajien tarvitse huutaa, että tehkää nyt jotain. Se laittaa sen aika hyvin pakettiin kyllä, että tehkää nyt jotain. Et vanhaa hyvää aikaa siellä revittiin niin kuin maalit ja vastustajat ja valmentajat ja suurin piirtein katsojatkin, jos niin kuin niikseen tuli. Ei tarvitse ihan siihen lähteä, mutta tehkää nyt jotain. Vanha sanonta oli se, että jos peli hävittiin, niin sitten alettiin myymään lippuja IFK:lla. Se oli se homman juju ja juuri, mutta ehkä ihan semmoiseen väkivaltakiekkoon ei enää voi lähteä. Ja hyväkin niin. Mutta mitäs toi tuleva viikko? Meillä on heti maanantaina todella kiihkeä pelipäivä, eli Ilves vastaan Saipa-kamppailu. Onhan se kun aina kun Raipe lyödään Ilvestä vastaan, niin on siinä on jotain hienoa, siinä on jotain spesiaalia. Valitettavasti onko tämä meidän jakso itse asiassa julkaistu jo sen ottelun jälkeen. Että siinä vaiheessa kyllä se taitaa olla sen takia, niin. Sen takia mä en lähdekään sitä hehkuttelemaan, eikä sitä edes mainita ollenkaan tässä. Mutta mun on pakko jatkaa vähän niin kuin noiden pyyhkeiden perään. Et kun IFK:lla tulee 5. peräkkäinen kotiottelu keskiviikkona KK vastassa, joka on pelannut parempaa, vaikkakin Saipa oli Kaakon derbyssä parempi, niin joko sitä sielua, että mitä siellä kopissa on tehty. IFK:lla kova pätkä siihen keskiviikkoon ja sitten torstaina suoraan Nokia-areenaan Tapparaa vastaan. Tuleeko sitä energiaa sieltä? Tuleeko sitä sielua sieltä? Se mua kiinnostaa ihan rehellisesti, että vai onko IFK:lla tästä eteenpäin tuonne jouluun, ja että onko se, miten jyrkkä se alamäki tällä hetkellä on, koska tuosta pikkuhiljaa ollaan puhuttu, toi on niin tasainen toi sarjataulukko, varsinkin noiden viivojen päältä, että se ei montaa
tappio kestä, että sä heilahdat niin kuin useamman sijoituksen alas tai ylös. Ja IFK on ollut siellä, saanut rallatella siellä sarjakärjessä sen alkukauden niin kuin hyvien esitysten takia ja sen ykköskentän liekehtimisen takia. Et löytyykö sieltä? Mm. Sitten tiistaina pelataan itse asiassa kahdelta viime keväältä. Voidaan puhua tällaista finaaliuusinnasta nyt, kun Tappara pelikansaottelu on tiistaina ja siellä tosiaan nämä uudet hankinnat sitten on pelillä ja mahdollisesti partosakkaan maalipuiden välissä, mutta nyt pitäisi oikeasti pelikanssillakin saada käynnisteltyä semmoinen, no ihan selkeästi pitäisi saada uusi vaihde silmään, etteivät jumiudu tuonne sijoille 13-14, vaan pitäisi päästä selkeästi siihen pudotuspelijunaan, ja kyllähän pelikanssin toimistolla pelikanssin kannattajat odottaa myöskin totta kai katsomassa, että he ovat niin kuin lähempänä sitä nelosia, kun ne taistelevat siitä viimeisestä pudotuspelipaikasta, eli 12 sijasta. Sitten taas toi Tappara, se on niin pirun kova jotenkin, että nyt taas kaksi voittoa tuossa putkeen, olkoonkin, että siellä oli niin kuin Jukurit ja HPK vastassa, mutta kuten se on aikaisemminkin käyty läpi, niin kauden mitassa he parantavat koko ajan omaa tekemistään. Nyt alkaa olla niitä rakennuspalikoita siinä kokoonpanossa, kun tuli Quenneville ja tuli Susteria siihen rosteriin. Niin Kemppää, kumppaneita. Mä luulen, että toi alkaa... Niin, Kemppäkin vielä siihen päälle. Luulee, että alkaa näyttää, sanotaan, että vuodenvaihteen jälkeen niin todella niin, kovalta tuo Tappara. Ellei nyt ole jo näyttänyt, olet kuitenkin kakkosena sarjassa. Niin, voidaan sanoa, että ihan kohtalaisen kovalta. Tämä oli suorittanut. Niin, no siis juuri näin. Näinhän tässä tulee käymään. IFK veti tuossa junaa aika pitkään. No nyt on sitten Saipa-vuoro patsastella ja toivottavasti Lappeenrannassa vedetään tästä kaikki mahdollinen huiviin tästä menestyksestä, mutta kyllä toi vaan näyttää siltä, että Tappara itolla tasaisuudella on se, joka keväällä niin kuin juhlii vähintäänkin runkosarjan jälkeen. Kiekko Espoo ja Ilves peräkkäisillä sijoilla sarjataulukossa ja pelaa nyt onko pari viikon sisään kolmannen kerran. Ja jos se nyt ihan väärin muista, viimeksi ei tainnut olla, mutta jos se nyt ihan väärin muista, niin nyt taitaa olla Ilves-fanien toi invaasio Espooseen, mikä oli viime vuonna Vaasassa aivan järkyttävä tapahtuma. Hyppää, jossa Ilves ottaa jotain sen kaltaista. Et suosittelen ehdottomasti kyllä menemään Espooseen paikan päälle lauantaina, jos vaan kynnelle kykenee, nimittäin siellä on show käynnissä. Kyllä, ja upeita peliä on muutenkin tuossa tarjolla. Yksi niin kuin matsi, minkä kanssa haluan nostaa esiin, on tuosta perjantaalta Kalpa vastaan Lukko. Jotenkin omaan silmään kaksi semmoista joukkuetta, mitkä pelaa niin kuin minulle semmoista viihdyttävää jääkiekkoa. Et siis, no Kalpallahan tuossa nyt pari tappiota on tullut ja ovat pelanneet itse asiassa todella tiukkoja maalin pelejä tässä useamman vähämaallisia pelejä. Ja varmasti tullaan näkemään semmoinen vauhdikas ja jotenkin soljuva. Mä sanoisin, että se on niin kuin soljuva, hyvä, viihdyttävä jääkiekkopeli, niin odotan sitä matsia kyllä innolla. Kyllä, siellä on varmasti niin kuin raikasta jalkaa, rullausta ja pyörimistä. Sitä on tarjolla ja vauhtia molempiin suuntiin. Viimeisimpänä tulevista asioista se, että joulu lähestyy. Miten sun laihdutushaaste etenee? No nyt oli tämä itsenäisyyspäivän tienoa tässä. Tämä oli kuten IFK-viikko, että todella raskas. Mä olen syönyt käydään nyt tätä syntilistaa läpi, niin mä olen syönyt karkkia, pizzaa, vanhempien valmistamaa sisäfilettä. Sitten join itsenäisyyspäivänä pari oluttakin siinä saunassa, että kyllä tuossa... Mulla kävi jo, mä tuulettelin ennen itsenäisyyspäivää, että nyt on paino 85. Et se on niin kuin alhaisin luku, mikä mulla on ollut. Niin. Pari kiloa tuli ainakin nesteenä lisää tuohon roppaan. Prosessi on käynnissä, mutta semmoista jyppimäistä ailahtelua on tässä mun laihdutushaasteessa. Mitä sulla? No vähän sama. Tavoite on saavutettu, me lyötiin se 5 pinnaa, eli 5 kiloa lyötiin niin kuin tavoitteeksi. Se on nyt saavutettu, mutta nyt eletään todella kriittisiä hetkiä. Tämä niin kuin loppukirin osalta mulla tulee todella raskas ensi viikko töiden osalta.
tulee vähän reissupäivää ja tulee kaikenlaista, ja sitten siihen vielä se joulun alusviikko, kun siellä alkaa suklaakonvehdit tulemaan, niin tässä voi olla, että tässä joutuu semmoisen, niin kuin, mä veikkaan, että tämä menee maalikameran kuvaan lopulta. Joo, mä ainakin aion ottaa sellaisen niin kuin on mulla lenkkarit kaivettu tuohon noin siis jo valmiiksi tuohon. Mä otan siis, mä aion kiduttaa itteni ennen sitä viimeistä punnetusta, mä teen sellaisen nyrkkeilytyyppisen painoveron, että meillä nahkapukku päällä saunaa ja otan kaikki nesteet ulos koneesta. Ja, no jos laitat mulle kuva ja otetaan se mukaan tähän lähetykseen, niin voi olla, että saat sillä pientä etua, jos jäädään tasatilanteeseen. Joo, kyllä. Kyllä, kyllä. Mutta no mutta hei, seurataan loppukirja myöskin tämän osalta. Seurataan liigan mielenkiintoista viikkoa tässä muutama viikko jäljellä vielä ennen kuin sitten siirrytään muutaman päivän. No eipä siinä joulutaukoa ole kuin muutama päivä, kun joulu sattuu silleen sopivasti, mutta ainakin vilttimiehet viettää joulun rauhassa. Katsotaan, miten jaksot tulee sitten ulos välipäivinä, mutta mielenkiintoinen liigaviikko. Oliko muuta mielenpää? Ei. Vaikka on joulu tulossa, niin jotain tulee joskus jonnekin näitä vilttimiesten videoita, että mennään sillä eteenpäin. Kuulostaa hyvältä. Ensi viikko. Ensi viikko, moro.